Niin, ja top. Eli ei meri. Ah, älä. Huijaa. Mitä täällä? Täällä on kissa. Tämä nimi on Elmi. Ja Elmeri, että on kissa. Mitä? Kissa, se on kissa. Joo, totuushan on se, että suomalainen lintukoto on semmoinen harhainen unelma. Tulevaisuudessa kai voi toteutua ihmisten käymät sodat, ympäristön saastuminen, tuhoaa lopulta ekosysteemissä olevan jonkun semmoisen lajin, elämänmuodon, joka ylläpitää ihmisen ravinnon tuotantoa ja yhteyttää muille elämänmuodoille ravintoa, jolloin tulee ihmisen joukkotuho, nälkiintyminen, sota, tuho, käytetään kaikkein tehokkaimpia aseita, kuten ydinaseita ja muita tuhojärjestelmiä, jotka johtavat siihen, että maan ilmakehäri jää navalta navalle auki, jolloin maapallon tulevaisuus on niin kuin Mars-planeetta. Eloton kuollut pinnan alla on jotakin alkeellista arkielämää, ehkä jossakin avaruusasemilla elää muutama miljoona ihmisen kaltaista olentoa, jotka ovat jääneet siitä tuhosta eloon, niin että lintukotoa ei tule. Ihmisen toiminta on sen kaltaista, että 20 vuoden siellä tulee tuho tälle meidän olemassaolollemme, koska me emme kehity, emmekä ymmärrä. Täytyy tapahtua semmoinen evoluutiohyppy, joka tapahtui avaruusmatka Star Trekissä. Eli kaiken täytyy muuttua, kehittyä. Meidän täytyy oppia uusia tapoja ajatella ja toimia ja elää. Ja tämä on niin mahdoton muutosprosessi, että se tarvittaisi maapallon ulkopuolisen elämän kohtaaminen ynnä muita semmoisia evoluutioita vauhdittavia tekijöitä ja seikkoja, mutta ihmiskunta kulkee pikkuhiljaa kohti tuhoaan. Valitettavasti se on tosiasia. Kohti tuhoa. Pyramideja ei ehkä tehty siitä syystä, että ne olivat hautoja ja muistomerkkejä. Ne tehtiin ehkä jonkun tiedon vuoksi siitä, että pyramidi tuottaa passiivisesti sähköenergiaa, joka antaa valtaa pitävälle ja faaraolle suunnattoman vallan. Siinä on semmoista voimaa ja energiaa tässä pyramidin muodossa, rakenteessa, alkuaineissa, metallissa, kuparissa. Eli pyramidi on sama kuin meidän tietokoneemme. Pyramidi perustuu ajatukseen tai tietoon, jossa on kaikki mahdolliset, mitä nykytieteessäkin on, nämä jutut, jotka on kehitetty ja keksitty. Eli ihmiskunnan tieto ja tiede on vajavaista ja muuttuvaista, jopa meidän historian tiedossa on aukkoja. Maapallosta on niin suuria alueita tutkimatta meren maan alla, jopa jalkojemme alla, että siellä on tietysti mitä löydettävissä olevia lajeja tai elämänmuotoja. Ja planeettojen pintaakin on vasta vähän raapaistu, eli meidän tieteemme ja tietämyksemme on aivan alkuasteella olevaa näpärtelyä tai harrastelua tai pyrkimystä johonkin niin sanottuun kokonaiskuvaan, mikä meillä on, mutta sitten siinä kokonaiskuvassa on tämmöisiä pieniä puutteita, joita paikkaillaan semmoisilla yleispätevillä tiedollisilla hömpömpömpömpöm, jotka muistavat sen ajan ja yhteiskunnan todellisuuden, että tämä on nyt tutkittu ja eikä siinä ole enää mitään uutta löydettävää eikä löydettävissä. Sitten löytyy kuitenkin koko joukko asioita, mitä ei ole aikaisemmin edes hoksattu oleviksi. Eli tiede on hyvin tuommoista ailahtelevaista ja jopa muuttuvaista. Niin se on.
ihminen on hyvin luova ja tuottelias. Elämänsä aikana hän tekee kaikenlaista ihmeellistä. Ja, paljon erilaisia kirjallisia argumentteja ja tuotteita. No joo, tämä on tämmöistä räpläämistä tämä elämä. Mutta millä tavalla nämä minun jutut ovat UFO-juttuja, jonka vuoksi mä otin psykiatriseen hoitoon? Tässä kuvissa on varmasti aika monta UFOa. UFOa. Tämä on varmasti UFOn kuvia. Varmasti nämä ovat UFOn kuvia. UFOn kuvia. Siis NASA tai Venäjän avaruustutkimus rakentaa tämmöisiä UFOja, joka takia meikään joutuu psykiatriseen hoitaa, koska tämä lääkäri ja psykologi oli täysin idiootti. Idiootti. Millä tavalla nämä ovat UFO-ilmiö. Joo, 70-80-luvulla piitteli tämmöisiä UFO-ilmiöitä. Tämä tapaus enää harhaisessa. UFO on vain aistiharhoja. Niin, NASA näytteenotto luotain Mars-planeetallaan UFO-ilmiö. Sitten nämä on mitä toisin työ. Italian 80- ja 70-luvulla paljonkin tämmöisiä UFO-ilmiöitä.